Hyvää iltaa. Minä tässä samalla vielä lasken porukkaa sisään. Pieni hetki. No niin, noin. Joo, ja tuosta vielä klikkaan. Noin. Hyvä. Hyvää iltaa. Kuuluuhan minun ääneni hyvin? Kuuluu Kuuleeko hyvin. jo? No niin, mahtavaa, mahtavaa. No niin, kiva nähdä taas. Tässä minä vielä klikkailen, mutta ei anneta sen häiritä. Joo, tänään meillä on sitten jo eri aihe. Puhutaan taas pääosin siitä tekstistä numero 2, eli sama aihe, raha ja säästäminen, mutta teksti numero 2. Ja siitä pääosin on niin ihana nähdä teitä. Kiva, kun jaksatte laittaa vielä videonkin. Niin en puhu pelkästään ruuduille tässä. Hyvä. No niin. Ja vielä klikkailen. Luultavasti suurin osa on jo tullut, niin ei tarvitse sitten aina häiriintyä siitä. Joo, jos täällä on jotain uusia kasvoja, jotka eivät olleet viime kerralla, niin ihan pikaisesti muistutan, että arvostan, jos teillä on video päällä, mutta ei ole mikään pakko. Ja kommunikoidaan sillä tavalla, että minun tavoitteena on, että mahdollisimman moni osallistuu, joka haluaa siis osallistua tänään, saa olla kuuntelijan roolissa. Se on täysin ok. Ja osallistumaan pääsee niinkin helposti kuin painamalla tätä react tai reaktio saattaa olla teillä. Sydänsymboli tässä alhaalla, niin siellä kun painaa, niin kaikista kätevin on tämä nosta käsi toiminto. Jos haluatte, voitte kokeilla tässä vaiheessa tai sitten muulloin. Niin se on vähän kätevämpi, kun se pysyy. Joo, no niin, Marina. Marinalla ainakin toimii hyvä. Hyvä, että löytyy. Niin se on ehkä vähän parempi kuin tämä nopea reaktio. Tässä on näitä reaktioita, mutta ne poistuvat äkkiä, joten minä en välttämättä huomaa. Hyvä. Ja vielä kertauksena, niin olen Eerika. Ja jutellaan sitten tänään aiheesta raha ja säästäminen. Minulla on myös tänään omia lauseita, eli harjoittelemme tämmöistä suullista kääntämistä, eli tulkkaamista. Minä sanon venäjäksi lauseen ja te tulkkaatte minulle suomeksi. Ja me sitten puhutaan, meillä on luultavasti eri versioita, se on ok ja käydään ne läpi. Mutta ensin voitaisiin lämmitellä siten, että käydään ne kysymykset, jotka te saitte etukäteen. Ja tosiaan kun aihe on tämmöinen ehkä arkaluonteinen, voi sanoa, että Suomessa harvoin puhutaan toisten rahatilanteesta, vaikka olisi läheinen kaveri, kollega, kuka tahansa, niin saatte keksiä itselleen oman tarinan. Saatte puhua ihan mitä sattuu, kunhan niin kuin harjoittelette suomen kieltä, että minä en tarkista sitä totuutta tavallaan. Noin. Joo, ja tosiaan ihmeessä kertokaa teidän ajatuksia, niin se on aina plussaa. Ihan ensin tämmöinen hyvin yleinen kysymys, niin säästätkö sinä rahaa? Anastasia oli ensimmäinen. Hyvä. Ole hyvä, Anastasia. Moi. Moikka moi. Joo, minä säästän, mutta en ajattella paljon siitä. Yleensä se on vaikea minulle käyttää rahaa johonkin, ja raha säästää automaattisesti, kun tulot ovat enemmän kuin menot. Sitten tarkistan tilini,
jos ostin joten kallis ja evaluoi, pitääkö minun käyttää vähemmän loppuvuoteen mennessä tai seuraavassa kuukaudessa. Mm. No sitten en varma, että se on ähm, hyvä tapa. Tiedän, että tarvitsee tarkistaa, kuinka paljon tulot, kuinka paljon menot, mutta paljon erilaisia asioita, että tarvitsee huolisata, että en halua. Se tärkeä minulle, että minulla on joku sen mm, lauseesta oli puris, en Joo, muista, uh, puskuri päivän alkaa. varalla, Joo, rahapäivän varalla, puskurirahasto, joo. joo, hyvä. Mhm. Ja sitten voin ottaa sieltä, jos haluan mennä matkastiin tai jotain erityisesti tärkeää tai toive on. Mutta yleensä en halua ottaa tästä. Niin, että se on parempi olla säästössä. Joo. Joo, kyllä. Ymmärrän hyvin. Mahtavaa. Kiitos paljon, Anastasia. Entä Maria oli seuraava näköjään tässä? Joo, hei. Joo, minä säästän rahaa ja voin sanoa, että tykkään säästää rahaa. Ja minulla on aina puskurirahasto, jos muistan oikein sana. Ja se tuo minulle turvallisuuden tunnetta. Ja en voi sanoa, että se on aina pahan päivän vaaralla tai vaaralle, Mhm. mutta tykkään, kun esimerkiksi minulla on joku hyvä asia ja haluan ostaa jotakin ja minulla on aina rahaa, jotta minä voin toteuttaa unelmia. Jo, sitä varten myös säästän. Joo. Ja no, yritän aina elää sillä tavalla, että menot ovat pienemmät kuin menot ovat pienemmät kuin tulot. Onko Joo. näin? Mhm. Joo, joo, joo. Joo. Kyllä, joo, kuulostaa järkevältä. Hyvä, menot, tulot. Joo, kyllä, kyllä, ihan oikein. Mahtavaa, kiitos paljon. Ja seuraavaksi oli vuorossa Marina. Joo. Moi kaikille. Ymmärrän, että säästäminen on hyvä asia ja tiedän sen varmasti, mutta valitettavasti nyt minulla ei ole mahdollisuutta säästää rahaa tehokkaasti, koska olemme tulleet perheeni kanssa Suomen Ukrainasta 2,5 vuotta sitten ilman rahaa. Ja meillä on aivan uusi elämä Suomessa nyt. Ja meidän täytyy alkaa kaiken puhtaalta pöydältä. Ja olen opiskelija tällä hetkellä. Vain miehelläni on työpaikka ja tulot. Siksi ei ole mahdollisuutta säästää rahaa nyt. Mutta ymmärrän, että se on hyvä tapa ja se on hyvä asia, koska koska voi olla elämässä voi tapahtua erilaisia tilanteita, suunnitelmia ja odottamattomia, ja meidän täytyy varautua, Kyllä, varautua. varautua ennakoimattomiin kuluihin. Kyllä, kyllä, mahtavaa. Eli tosi kivasti tuli tämä, että aloittaa jotain puhtaalta pöydältä. Se on myös tosi hyvä lause. Olette, kuinka moni on kuullut joskus suomeksi? Venäjäksi puhutaan jostain sivuista, mutta suomeksi on pöydältä. Aloittaa puhtaalta pöydältä, eli kun uudelta sivulta.
Joo, tai puhtaalta sivulta venäjäksi. Чистого lista. Kyllä. Hyvä, kiitos paljon Marina. Tosi kivasti kerroit. Tuli vielä Aleksei. Joo, Säästätkö sinä? Joo, minä säästän hei kaikille. Totta kai minä yritän säästää rahaa. Ja yleensä mulla ei ole selkeitä säästötavoitteita, mutta minä tykkään, kun mun pankkitilillä on olemassa varat, eli puskurirahasto. Minusta se on todella tärkeä asia, koska ei tiedä koskaan, milloin jotakin menee rikki kotona esimerkiksi ja tarvitsee korjausta. Tai siltä varalta, että hammas on kipeä ja minä tarvitsen hammashoitoa tai muita terveyshoitoa. Ja ajattelen, että ilman vapaata rahaa voi joutua vaikeaan tilanteeseen. Kyllä, kyllä. Se on täysin mahdollista. Ja hyvä, kun otit tämän, että jokin saattaa mennä kotona rikki, koska meillä on vähän myöhemmin niin siitä yksi lause. Hyvä. Vähän ennakoit. Mahtavaa. Kiitos paljon. Oli vielä Jevgeni. Ole hyvä. Moi. Minä yritän säästää rahaa aina, mutta minä en tiedä, miksi rahaa ei ole enemmän. No, minusta, koska aina joku ongelma tulee, esimerkiksi tehdä remonttia tai joku tapahtuu autossa tai hammaslääkärimme tarvitsemme. Mutta minusta on tärkeä asia esimerkiksi, jos menee kaupan, tehdä ostolista, koska ei turha rahaa ruokaan. Tietysti minä yritän ei ostaa vaatteita, joka minä en tarvitse. No, minusta on hyvä juttu, jos ihmiset yritän ansaita rahaa enemmän. Joo, kyllä, kyllä. Ihan totta. Ja se on kyllä ihan totta, että voi sekä oma että sitten auton terveys voi pettää yllättäen. Eli oma terveys pettää tarkoittaa sitä, että tulee joku vaiva, joku oire. Ja sitten auto, sen terveys, sen kunto myös pettää välillä, valitettavasti. Kyllä, tuttu juttu. Hyvä, mahtavaa. Ja Vera vielä nostaa käden. Kerro toki. Moi. Moikka moi. Minä en tiedä, säästänkö rahaa tai ei, mutta minulla on pieni peli elämässä, koska minulla on säästötili S-pankissa ja jos joku bonus tulee tilille, se siirtyy suoraan säästötilille. Ja sitten kerran vuodessa minä sain veronpalautuksen ja minusta se on myös joku säästäminen tapa. Kyllä. No joo. Kyllä. Joo, tuolla en tiedä muista pankeista, mutta S-pankissa juurikin tämä, että ne bonukset, ne S-etukortin bonukset, niin ne voi muuttua, tai ei muuttua, mutta ne voi mennä suoraan sinne säästötilille, kyllä. Joo, kyllä. Että sinä ei tavallaan niin kuin saa niitä heti, mutta se on kiva, että ne näkyy siellä jossain. Kyllä. Ihan totta. Ja veronpalautus on, jos on tosiaan palautus, että ei tarvitse enempää maksaa, vaan se on oikeasti palautus, niin se on aina mukava yllätys, tämmöinen lahja valtiolta. Kyllä. Hyvä. No sitten teillä tulikin näitä jo esille, mutta
haluaisiko joku kertoa vaikka jostakin tietystä tavoitteesta? Eli onko teillä mitään tavoitteita, mitä varten säästätte, jos jollakin on joku tietty, vaikka tällä hetkellä, tai oli joskus? Marina. Kuten sanoin aiemmin, minulla ei ole mahdollisuutta säästää rahaa juuri nyt, mutta minä teen paljon töitä sitä varten, että tulevaisuudessa minulla olisi hyvä työpaikka. Minä opiskelen ahkerasti, minä opin suomen kieltä ja toivon, että tulevaisuudessa minulla on hyvä työpaikka ja sitten me voisimme alkaa säästäminen mieheni kanssa, koska tulevaisuudessa haluaisimme ostaa omakotitalon Suomesta, koska me viihdymme Suomessa tosi paljon. Se on todella hyvä maa asua. Ja se on meidän pitkät tavoitteet. Joo, kyllä. Pitkäaikaiset tavoitteet voi sanoa, tai pitkän aikavälin tavoitteet. Joo, kyllä. Hyvä, mahtavaa. Pieni juttu tähän väliin. Mä huomaan, että vielä Diana ja Aleksei on nostanut käden, niin saatte ihan kohta. Mutta koska me tässä vähän pohdittiin ja organisoitiin tätä kurssia sillä tavalla, että kun meillä tämä aika on aika rajallinen, vaikka kuinka haluaisin olla enemmän tavallaan apuna tässä, niin aina se ei ole mahdollista, joten sovitaanko, että minä en pysty ihan kaikkia pieniä virheitä korjaamaan puheesta, koska meillä muuten ei riitä aikaa, että kaikki eivät saa osallistua sitten, mutta minä korjaan semmoiset, jotka toistuvat monella ihmisellä, tai sitten ne virheet, jotka liittyy meidän aiheeseen, meidän sanoihin, meidän teksteihin. Joo, sitten me keretään. Mutta ihan nopea juttu. Aika monella, ja yleensä siis tosi usein, niin menee sekaisin nämä alkaa ja aloittaa verbit. Eli minä olen aina selittänyt, että alkaa, niin sen jälkeen tosi kivasti tulee verbi, alkaa tehdä, tai saa myös sanoa alkaa tekemään, 2 versiota. Mutta tämä aloittaa, niin sen jälkeen sopii paremmin joku substantiivi objektina, eli aloittaa säästämisen esimerkiksi, eli pitää tehdä se substantiivi, ei ehkä verbiä. Sen jälkeen aloittaa säästämisen. Se kuulostaa kivemmalta minun korvaani, mutta joo, eli alkaa säästää ja aloittaa säästämisen on ehkä parhaimmat. Mutta onhan niitä muitakin siis, ihan natiivitkin käyttää niin kuin vähän näitä silleen sikin sokin, mutta tämä olisi ehkä semmoinen OK-sääntö. Joo, hyvä. Oli vielä Diana. Haluaisitko kertoa meille, onko sinulla jokin tavoite säästämisessä? Joo, kyllä. Säästän unelmia varten, kuten esimerkiksi oman kodin ostamisen ja myös matkustamisen. Ja myös minä asetan itselleni realistinen tavoite. Ja no, pikkuhiljaa minä yritän säästää ostakseni jotakin uutta, no esimerkiksi ja myös jotakin kallista, esimerkiksi autoa. Ja sitten kuukausitasainen säästäminen auttaa minua saavuttamaan tavoitteen pitkällä tähtäimellä.
Ja myös, myös se on tärkeää, kun esimerkiksi joku sanoi ennen jo, että no, voidaan esimerkiksi siirtää bonuksen rahat säästötilille. Se on myös hyvin tapa säästämään. Joo, hyvä tapa säästää. Voi olla vain säästää. Joo, hyvä tapa säästää. Kyllä, mahtavaa. Hyvä. Niin, ja voi sanoa, että haluan ostaa jotakin kallista tai sitten jotakin arvokasta. Arvokas on myös hyvä synonyymi tähän. Kyllä, hyvä, että se auttaa saavuttamaan. Kyllä, saavuttamaan. Pari aata siinä. Hyvä. Kuulostaa kivalta. Hyvä. Entä Aleksei? Mitä tavoitetta varten sinä säästät? Joo, minun päätavoitteeni on aina ollut oma huoneisto ja valitettavasti minun oma asunto jäi Moskovaan. Ja sitten heti kun minä muutin Suomeen, minä pikkuhiljaa alkoin säästämään rahaa asuntolainaan, asuntolainan alkumaksuun. Ja sitten tänä kesänä minä onneksi olkoon saavutin tavoitteeni ja minä hain asuntolaina ja sain rahoituksen pankilta. Eli nyt asun omassa rivitalossa, mutta minun on maksettava asuntolainan laskut. Ja tietysti minä maksan iso osa palkastani ja minä joudun säästämään varoja. Kyllä, kyllä, hyvä. Mutta onneksi olkoon. Hienoa, että sain nyt oman huoneiston myös Suomesta. Mahtavaa. Hyvä, kiitos. Ja vielä Elena, kertoisitko myös meille jotakin? No, en voi sanoa valitettavasti, että olen ahkera ja täsmällinen säästäjä, mutta yritän säästää rahaa kesä- ja talvilomia varten. Ja siltä varalta, jos minun koira tarvitsee apua, eläinlääkäriltä tai jotain. Eli sama juttu, jos esimerkiksi minun tarvitsee apua lääkäriltä, koska Suomessa on todella kallista hammashoitoa, kuten sanottu. Mutta ei ole aina onnistu säästämään valitettavasti. Kyllä, kyllä. Se ei ole helppo juttu, kyllä. Voi sanoa suomeksi, ei ole helppo nakki. En Joo. tiedä, minkä takia se on nakki, mutta sanotaan, että ei ole helppo nakki. Hyvä. No niin, mahtava. Kiitos Elena. Ja hyvä, että tuli taas uusi kulu, tämmöinen eläinlääkärikulut. Kyllä, se on myös iso Tosi kallista palveluja. Kyllä, kyllä. Tämä terveydenhuolto ylipäätään Suomessa. Ihan totta. Hyvä. Entä Anastasia? Joo, minulla on yksi lyhyen aikavälin tavoite. Se on yllättävän kallis ja sitten ajattelen, että tarvitsee tehdä jotain erityisesti, että se on helpompi maksaa niin. Minulla on harrastus roller derby ja siellä uuden rullaistuimet rullaistuimi, sen hinta on melkein 1000 euroa ja se on tarvitsee säästämistä. Kyllä. Niin, vaatii säästämistä, kyllä. Vaatii. Kiitos.
Kyllä, kyllä. Joo, se on kyllä aina hyvä, että se harrastuskin on vielä kallis kaiken muun lisäksi, kun muun elämän, niin vielä harrastus. Kyllä, pystyn samaistumaan. Hyvä. No sitten hypätään parin kysymyksen yli, koska minä haluaisin, että me harjoittelemme niitä lauseita sitten vähän enemmän. Niin viimeinen tämmöinen yleinen kysymys. Mistä menoista et tingi? Eli et ole valmis säästämään niistä, et ole valmis karsimaan. Mistä et tingi? Marina. Minä en ole valmis karsia opiskelusta. Opiskeluminen menee paljon rahaa meidän budjetista, mutta minusta se on todella tärkeä harrastus ja se on minun elämäntapa. Ja en ole valmis karsia. Kyllä. Karsimaan. Valmis on se karsimaan. Joo. Karsimaan tästä. Joo, hyvä. Kiitos. Entä Marina? Mitä oli sanomassa? Joo, moi. Moikka moi. En ole valmis säästämään terveellisiä ruokaa ja terveyttä. Joo, kyllä. Voi sanoa, että säästää mistä tai sitten karsia mistä. Eli mitä sanoisit, että et ole valmis vaikka säästämään mistä? Terveellistä ruoasta ja terveydestä. Joo, terveydestä, terveellisestä ruuasta. Joo, kyllä, vaikeita sanoja, mutta hyvin menee. Hyvä. Entä Aleksei? Mistä et ole valmis karsimaan tai mistä et tingi? Minä en ole valmis karsia matkailusta, koska se on minun elämäni iso ja tärkeä osa, ja en voi kuvitella elämääni ilman sitä. No, valitettavasti nykyään juna ja lentoliput maksavat mansikoita, mutta silti minä käytän rahani matkustamiseen. Ja jos saman aikaan saa säästää hotelleista esimerkiksi ja valita helppoja vaihtoehtoja, jos on mahdollisuuksia. Joo. Kyllä. Ihan tosi hauskasti tuo uusi ilmaisu, tai mahdollisesti uusi, en tiedä, mutta minusta on hirveän hauska se maksaa mansikoita, että se on hyvin jotenkin suomalainen ilmaisu. Kyllä. Hyvä, kiitos paljon. Entä Anastasia? Joo, en ole valmis karsimaan myös matkailusta, lapsen menoista ja sitten kehystämisestä, oppimisesta, harrastuksesta tai urheilusta. Haluan säästää tai löytää jotain saatavilla vaihtoehdot. Esimerkiksi sen Kerho Pro on tosi hyvä, mutta ei maksa niin paljon kuin koko vuosi kurssi. Kyllä, totta. Hyvä. Joo, teillä tuli myös Alekselle tuli tämä, että etsii toisen vaihtoehdon, vaikka jos ei hotelli, joku toinen vaihtoehto, niin sinullekin oli tämä, että on niitä vaihtoehtoja. Kyllä, hyvä, kyllä. Entä Diana, mistä et ole valmis karsimaan? No, en tingi menoista, esimerkiksi, jotka liittyvät terveyteen, hyvinvointiin, koulutukseen myöskin ja vielä mun perheeseni. Joo, ja myös minä haluan varmistaa, että kaikki perustarpeet
täyttävät hyvin. Joo, tai ehkä perustarpeet täyttyvät, jos ne täyttyvät. Joo, että minä Joo. voin täyttää, mutta ne itse täyttyvät. Joo, kyllä. Hyvä sana, perustarpeet, kyllä. No niin, entä Jevgeni, mistä et säästä koskaan? En ole valmis karsimaan tietysti terveydestä ja urheilusta. Minulla on tärkeä asia käydä kuntosalilla ja talvella lasketella. Se on tosi hyvä juttu. Mm-hmm. Kyllä, hyvä. Joo, että aika hauskasti meillä kaikilla nousi tämä terveysteema silloin, kun kysyin, että mitä varten säästät, ja sitten lopulta, että se on aina että se terveys, koska se on niin kallista, eikä siitä myöskään voi tinkiä, että sitä ei oikein pysty karsimaan tietenkään, joten kyllä, pakostikin säästää terveyttä varten. Kyllä. No sitten nyt päästään jännän äärelle. Nimittäin meillä on nämä lauseet. Oletteko valmiita? Eli jos tämä konsepti ei vielä tuttu, mikä on ihan loogista, tämä on vasta toinen tunti, mutta eli minä lausun teille venäjäksi lauseen. Se voi olla kysymyslause tai sitten ei, mutta teidän tehtävä on tulkata se suomeksi, eli kääntää suullisesti. Ei tarvitse kirjoittaa, jos ei halua, mutta minä toivon, että me lähinnä vastataan tässä suullisesti. Joo, kokeillaanko? Jos on liian pitkiä lauseita, niin huutakaa. Tämä ensimmäinen on kysymys, ja te vain tulkkaatte, älkää vastatko vielä. Как мы можем научиться эффективно экономить в нашей повседневной жизни? Nyt tuli nopea. Marina. Miten voimme oppia säästämään tehokkaasti meidän arkielämässämme? Kyllä, hyvä. Minä voisin jatkossa lukea aina parin kertaan, kun nämä on kuitenkin aika pitkiä minusta. Ja me laitan nyt tämän. Niin, näissä lauseissa on se juju, se pointti, se tärkeä asia, on se, että tässä lauseissa aina minä etsin jotakin näistä lausekkeista, näistä valmiista, mitä teillä on ne tässä taulukossa, niin aina käytetään jotakin. Kyllä, oppia säästämään tehokkaasti arjessa, arkielämässä. Hyvä, mahtavaa. Nyt minä laitan sille, että mä jopa näen. Ei ollut enempää käsiä ylhäällä. Oliko joillakin jotain muita versioita? Как мы можем научиться эффективно экономить в нашей повседневной жизни? Vai oliko ihan samat? Sama ajatus kaikilla. Hyvä. Joo, Jevgeni. Miten me voimme oppia säästämään meidän arkielämää? Joo, kyllä. Voimme oppia säästämään. No tehokkaasti voi lisätä, effektiivinen. Joo, kyllä. Hyvä. Meidän arkielämässä, arjessa on myös hyvä. Arjessa. Mahtavaa. No sitten myös kysymys. Есть ли у тебя какая-нибудь долгосрочная цель? Есть ли у тебя какая-нибудь долгосрочная цель? Ja nyt tulee käsiä taas. Apua. Maria. No, onko sinulla jotakin pitkää aikavälin tavoitteetta? Joo, kyllä. Joo. Ihan totta. Hyvä, mahtavaa. Entä Anastasia? Voin sanoa, onko sinulla pitkällä tähtäimellä? Joo, se on myös hyvä. Kyllä. Voi sanoa, että onko sinulla mitään tavoitetta pitkällä tähtäimellä? Joo. Onko sinulla, mitä sano? Joo, mitään tavoitetta pitkällä tähtäimellä. Kyllä.
Eli tässä oli tämä lyhyen aikavälin tavoite, niin kysyttiin pitkän. Niin myöskin tässä on genetiivi pitkän aikavälin tavoite. Mahtavaa. Hyvä. Sitten tämä on ehkä vähän sekavampi, koska käänsin tämän venäjäksi, mutta yritetään. Правда ли, что есть столько же способов изучать язык, сколько изучающих? Voi olla vaikea, kokeillaan. Правда ли, что есть столько же способов изучать язык, сколько изучающих? Kokeileeko vaikka Marina? Onko totta, että on yhtä monta keinoa kuin opiskelijakin? Joo, kyllä kuin opiskelijaakin. Hyvä. Onko muita vaihtoehtoja? Maria. No, melkein samaa kyllä, Joo. että onko totta, että on olemassa yhtä monta keinoja oppia suomea kuin opiskelijaakin? Joo, kyllä. Eli sitä yhtä monta keinoa opiskella tai oppia suomea, anteeksi. Joo, kyllä. Kyllä. Sen oppia suomea voi myös jättää pois. Kokeillaan. Mitä Jevgeni? Mikä on sinun versiosi? Onko totta, että on paljon keinoa yhtä opiskelijakin? Joo, kyllä. Voisin käyttää mielelläni tätä yhtä kuin rakennetta, että on yhtä monta, ehkä yhtä paljon keinoja. No ehkä yhtä monta keinoa on ehkä luontevampi, yhtä monta keinoa kuin opiskelijaakin. Joo, minä voisin itse käyttää sanan kielen oppia. Ei välttämättä opiskelija, oppia. On myös oppija, eli henkilö. On myös ihan kielen oppia. Periaatteessa voisin käyttää. Joo, on yhtä monta keinoa kuin kielen oppijaakin. No mitä te olette itse mieltä? Onko tämä totta? Oman kokemuksen kautta vaikka. No jos se on totta minun mielestäni. Teillä on kaikilla erilaiset keinot ehkä. Joo. Joo, Jevgeni, ole hyvä. Joo, se on totta. Tietysti. Joo, kyllä. Kaikki ihmisiä on erilaisia. Kaikki opettajia myös erilaisia. Se on 2 kertaa enemmän. Niin, se on tuplasti enemmän. Joo, tuplasti. Kyllä, ihan totta. Kyllä, hyvä. No niin, entä sitten, nyt loppuu kysymykset. На тот случай, если автомобиль сломается, мы откладываем деньги. На тот случай, если автомобиль сломается, мы откладываем деньги. Nyt tuli Maria. No, siltä varalta, että auto menee rikki, me säästämme rahaa. Joo, kyllä me Joo. säästämme rahaa. Tai säästämme, niin. Joo, no säästämme rahaa. Kyllä, hyvä. Mahtavaa. Entä Jevgeni, mikä versio sinulla oli? No, jos auto meni rikki, me säästämme rahaa. Joo, kyllä. Tässä minä kaipaisin tätä siltä varalta, että, mutta siis sama ajatushan siinä on. Jos auto menee rikki, säästämme rahaa sitä varten. Ehkä voisi lisätä. Miten Mahtavaa. voisi sanoa, käyttää sen siltä varalta, että sama alku, jos auto on rikki siltä varalta, tai Niin, että sekä jos että siltä varalta. Sanoisin, jos auto menee rikki, niin meillä on siltä varalta, me olemme säästäneet siltä varalta. Ei oikein sovi yhteen, että se on joko tämä siltä varalta, että, tai sitten jos auto menee rikki, säästämme rahaa. Mutta siinä on ehkä vähän semmoinen aikaero, että vasta sitten kun auto on rikki, niin sitten säästämme. Ei kuulosta kauhean sen järkevältä. voi sanoa, me säästämme rahaa siltä varalta, että autoni on rikki.
Joo, kyllä. Se on toisinpäin Niin, mhm. suunta Joo, verrattuna. Kiitos. kyllä. Hyviä kysymyksiä, mahtavaa. Hyvä, että teitä kiinnostaa. No sitten, э, прогресс в изучении языка мотивирует меня продолжать. Прогресс в изучении языка мотивирует меня продолжать. Марина. Ähm, Kielen opiskelussa progressi kannustaa minua jatkamaan. Kyllä, kannustaa mihin? Kannustaa jatkamaan minua. Kyllä, hyvä, mahtavaa. Entä Elena, millainen versio sinulla on? Kielen opiskelemisen progressi kannustaa minua jatkamaan. Kyllä, kannustaa minua jatkamaan. Hyvä, hyvä. Progressi. Onko muita vaihtoehtoja, mitä Diana keksii? Kielen opiskelemisen kehitys kannustaa minua jatkamaan. Joo, hyvä. Tässä oli kehitys. Hyviä ajatuksia. Kyllä. Entä Maria? Mitä sanot? No, minun saavutuksia suomen kielen opiskelemisessa kannustavat minua jatkamaan opiskelua suomea Joo, tai kyllä. oppia suomea. Joo, kyllä. Hyvä. Mahtavaa. Tässä vielä chatissa tulee, että edistäminen tai ehkä edistys. Joo, että jokin on edistynyt, kehittynyt, parantunut. Kyllä. Opiskelun onnistuminen tuli Veralta. Kyllä. Hyvä. Kuulostaa hyvältä. Jokin onnistumiset, vaikka minun onnistumiset kielen opiskelussa kannustavat minua jatkamaan. Miksi ei? Menestys. Voisiko olla teistä? Mitä ajattelette? Menestys. Progressimenestys. Mutta kyllä progressin ymmärtää hyvin myös suomenkielinen ihminen. Nyt eletään niitä aikoja, kun nämä lainasanat tulee aktiivisesti muista kielistä, varsinkin englannista. Se on täysin ok. Hyvä. Mahtavaa. No sitten. Важно откладывать на черный день, чтобы справиться с неожиданными расходами. Важно откладывать на черный день, чтобы sправиться с неожиданными расходами. Ja Marina taas haukkana paikalla. Yritän. Joo. On tärkeää säästää pahan päivän varalle siltä varalta, että как это, справиться, парьята, и с чем справиться? С неожиданными расходами. No, неожиданно это ennakoimattomiin kuluihin. Joo, kyllä. Pärjätä vaikka minkä kanssa. Pärjätä ennakoimattomien kulujen kanssa. Tai yllättävien kulujen kanssa voi olla myös. Hyvä, hyvä. Mahtavaa. Oliko Marialla millainen versio? No kyllä, vähän samanlainen, että Joo. on tärkeä. Voisitko toista se Joo. venäjän kielen? Joo, voisin. Важно откладывать на черный день, чтобы справиться с неожиданными расходами. On tärkeää säästää pahan päivän varalle. Pahan päivän varalle. Kyllä. Parjatakseen, saanko sanoa parjatakseen yhtäkkien kulutuksen kanssa? Joo, tuo yhtäkkiä on ehkä semmoinen adverbi, se ei oikein taivu yhtäkkiä. Voi sanoa, että yllättävien. Yllättävä on adjektiivi. Kyllä. Joo, sen saa Kyllä. käyttää. Kyllä. Yllättävien. Kyllä, että pärjää yllättävien menojen kanssa esimerkiksi. Tai kyllä, on tärkeää säästää pahan päivän No niin, Diana tulee vielä versio. Ole hyvä.
Joo, mulla on melkein sama, että Mhm. on tärkeää säästää vähän päivän varalle, pystykseen, yllättävien menojen kanssa. Joo, tai ehkä pystyäkseen, voi sanoa, pystyäkseen ehkä kattamaan yllättäviä menoja, pystyäkseen. Ja pärjätä oli oikein ovela myös. Okei. Pärjätä, mutta minkä kanssa? Tai pystyäkseen kattamaan tai vaikka maksamaan niin yllättäviä menoja. Mhm, joo. Tämä oli ehkä vähän tämmöinen sekava lause kyllä, ainakin omasta mielestäni, mutta summa summarum hyvin meni. Öö, no sitten, откладывание средств может казаться угнетающим, но оно того стоит. Откладывание средств может казаться угнетающим, но оно того стоит. Kuka uskaltaa? Ehkä minä, no Joo, anna palaa. en ole varma, mutta yritän jaksaa. Säästäminen Mhm. voi tuntua uvuttavalta joskus, mutta se on hyvä, hyvä asenteet. Se on hyvä asia, kyllä. Se oli ihan oikea tämä tuntua uuvuttavalta. Hyvä. Katsotaan, mitä Anastasia on keksinyt tähän. Oliko Anastasialla joku versio? Joo, Mhm. säästäminen rahaa voi tuntua uuvuttavalta. Kyllä. Entä miten sanot anotavostoit? Mutta se, ähm, en varmaan Joo, maksa siitä. joo, kyllä. Ei voi sanoa. Se ei kuulosta suomeksi. Joo, kokeillaan. Hyvä, kohta kerron. Jos tulee muille jokin vähän minun ajatusta vastaava, niin myönnän. Hyvä. Diana. No, rahan säästäminen tuntuu uuvuttavalta joskus, vaikka kannattaa kokeilla. Miksei? Hyvä vaihtoehto. Kannattaa kokeilla. Hyvä. Mahtava. Entä Jevgeni? Rahan säästäminen näyttää huonolta ja karsivalta, mutta se on hyvä juttu. Joo, se on hyvä juttu. Kyllä. Kärsivä on ehkä ihminen. Ihminen voi olla kärsivä. Tai se voi näyttää kärsivältä. Tai sellainen, joka kärsii. Tai voi huonosti, ei tykkää siitä, mitä tekee. Kyllä. Uuvuttava on oikein hyvä. Voi olla vaikeaa, voi olla tylsää tai monimutkaista. Ainakin omasta mielestäni niin kaikki tämmöiset ihmesalkut, rahastot, niin hyvin monimutkaista. Kyllä. Entä Jevgenia Lammi? Sulla oli vielä joku ajatus tästä. Onko Jevgenialla joku oma versio? Ja onko ne toimii? Joo. No, minun rahan säästäminen tuntuu uttavalta ja mahdottomilta, mutta kiitos ei se ole lopussa. Oikein kaunis tuommoinen kirjatyylinen, tämmöinen kaunokirjatyylinen siis lause. Kyllä, kiitos seisoo lopussa. Hyvin vanha sanonta. Mahtavaa. Hyvä. Entä Aleksandra? Mitä sanot tähän? Rahan säästäminen joskus tuntuu uuvuttavalta, mutta se on sen arvoista. Kyllä, se on sen arvoista. Anotavostoit. Se on sen arvoista. Se on sen arvoista. Kyllä, hyvä. Entä Aleksei? Mitä keksit?
Nyt ei tule versiota, mutta tuleeko Marialta? Kyllä. Ja sama alku, että rahan säästäminen voi tuntua uuvuttavalta, mutta se voi tuoda hyviä tuloksia. Ehdottomasti. Kyllä, hyvin osaatte kiertää tämän vaikean kohdan, mutta hienosti tuli kaikenlaista. Joo, ja ihan lopuksi haluaisin teiltä, vai tuliko Aleksei vielä? Anteeksi, Joo, minä unohdin laittaa päälle mun joo. mikin. Joo, mun vaihtoehto on puhekielestä, ja en ole varma, että se on olemassa, mutta se tuntuu, tai rahan säästäminen tuntuu uuvuttavalta, mutta se on vörtti. Joo, oikein hyvä. Se on Se on englannista. englannin kielestä se it worth it. Joo, kyllä. Ihan Okei. totta. Joo, mahtavaa. Hyvä. Joo, sitten tästä puhekielestä tuli mieleen, osaatteko sanoa jotenkin, miten rahaa voi sanoa puhekielellä? Oletteko kuulleet? Ja sanaa raha, siis suomeksi. Mikä voi olla puhekielinen sana? Vara. Anteeksi, mikä oli, Lyubov? Onko se vara? Joo, se ei ole ehkä puhekieltä, se on myös omat varat. Hillo. Joo, se on hyvä. Hyvä vaihtoehto. Nyt itselle tuli vielä mieleen tämmöinen fyrkka. Fyrkka on myös rahaa. Minulla on paljon fyrkkaa, voi sanoa. Tämä taitaa olla Ruotsista, ruotsin kielestä, fyrkka. Joo. Sitten liksa, mutta liksa on ehkä enemmän palkkaraha. Eli minkä saat työstä, niin se on liksa. Joo, hyvä. Mutta ihan lopuksi siis haluaisin kysyä teiltä pari neuvoa. Katsotaan, miten paljon ehditään. Meillä on noin 8 minuuttia jäljellä. Niin tähän ensimmäiseen kysymykseen. Eli как мы можем научиться эффективно экономить в повседневной жизни? Tai ihan vain, että miten voimme säästää arkielämässä. Nyt vinkkejä kollegoille. Oli bonukset, se oli hyvä. Mitä Marina keksii vielä? No, minun mielestäni hyvä tapa säästää rahaa se ennen kaupassa käynnistä täytyy kirjata ylös kaikki ostokset listan ja yritän ostamalla heräostoksia. Heräteostoksia. Joo, Heräteostoksia. hyvä sana. Kyllä, heräteostos. Se on kyllä rasittavaa, mutta joo. Hyvä. Entä Aleksandra? Minusta on kiva juttu, jos sinulla on tapa säästää aina palkasta pieni osa. Sinä voit laittaa säästötilille. Kyllä. Suomeksi voi vielä sanoa, että voi laittaa sivuun. Eli voi laittaa sivuun. Atlažit. Joo, voi laittaa sivuun. Kyllä. Joo, jos sinulla on tapa ja aina palkasta sinä teit. Joo. Hyvä neuvo, kiitos. Entä Vera? Pieni vinkki. Joo. En pidä tuhlata rahaa turhaan. Vaikea vinkki. Joo. Hyvä, oikein lyhyt ja ytimekäs, voi sanoa lyhyt ja ytimekäs. Korotko jasna? Joo, kyllä, hyvä, kiitos paljon. Entä Jevgenia? Oliko sinulla käsi pystyssä vai jäikö vain päälle? En heti huomannut. Ei kuulu mitään, mutta entä Dennis?
Miten voi säästää arjessa? No siis minulla oli oma tapa, että muutama vuotta sitten olin muuttanut Suomesta Alankomaihin, missä on sama elämänkustannukset, mutta palkka on puolitoista kertaa enemmän. Mutta olen tullut takaisin, koska elämässä on juttuja, mitä ei voi ostaa rahalla. Ja Suomessa on parempi elää. Kyllä, kyllä, hyvä. No niin, hyvä ajatus myös. Entä Lyubov? Miten voimme säästää arjessa? Minusta hyvä tapa heti kun rahat tulee, siirtää säästötilille 10% kaikista tuloista. Koska eri tapauksessa minulle aina ihan riittää kuukauden rahat. Niin, joo. Kaikki menee. Jos heti siirtää 10%, se ei ole paljon, se ei ole ahdistavaa, mutta säästö kasvaa. Kyllä, joo, hyvä. Eli voi sanoa 10%, 1 десятая, или 10 часть. Ну, одно и то же. Joo, kyllä, 10%. Hyvä, pitää mielessä. Kiitos. Entä Elena? No, tuli mieleen, että yksi vinkki, että pitää suunnitella omat ostoksia ja ostaa korkealaatukaisia tavaroita aina. Ja se myös on tärkeä, koska se on kestävän kehityksen mukaisesti myöskin. Nimenomaan. Ja se auttaa säästämään rahaa. Niin, kyllä ei koko ajan ostaa niitä uudestaan, kun tavarat kestää. Joo, hyvä. Kyllä mä sanon korkealaatuinen. No se korkealaatuinen adjektiivi. Mä sanon, että ostaa korkealaatuisia tavaroita tai vaatteita, ihan mitä vaan. Kyllä, hyvä neuvo, hyvä perspektiivi, tykkään. Entä Jevgeni? Mitä voisit neuvoa meille? Minulla on lyhyt ja nopea vinkki. Ansaita enemmän, käyttää vähemmän. Se on kyllä ideaali tilanne. Hyvä, kiitos. Entä Diana? Tuliko vielä mieleen jotain? Joo, tuli vielä mieleen, että on tärkeää hyödyntää tarjoukset ja alennukset kaupassa ja sitten miettiä monta kertaa ennen kuin haluat käydä esimerkiksi kahvilassa tai ravintolassa ja parempi valmistaa ruoka kotona. Ja myös käydä kaupassa syömisen jälkeen. No se on kyllä totta, että ei niinku tyhjin maahan mennä sinne. Niin. Joo, ihan totta. Se on kyllä tullut koettua. Hyvä, mahtavaa. Entä Jevgenialla, oliko sulla vielä käsi pystyssä vai jäikö vain päälle? Kun ymmärtääkseni sit se ei lähde itse, pitää aina painaa pois siitä. Joo. Voi lisätä, että jos yritetään ostamaan tavaroita tarjouksesta halvammalla, se on myös auttaa säästämään rahaa. Joo, kyllä. Että vähän seurailee niitä tarjouksia myös ja alennuksia. Hyvä, kyllä. Ja Snezhana tuli vielä mieleen, että automaattinen siirto, kyllä, vaikkapa siltä tililtä. Joo, ihan totta. Joo, ja siitä, että kirjoitetaan chattiin ne kysymykset, niin yritetään vaikka ensi kerralla, että minä automaattisesti ne jotenkin nopeasti lisään tähän, vaikka samaan aikaan kun sanon suullisesti, niin ne on vaikka siellä chatissa. Joo, hyvä. Pidetään mielessä. Mahtavaa. Sitten, mitäs täältä pääsee pois? Näin. Hyvä. No niin, miltä tuntuu? Kaikki on vielä ihan iloisina. Joo, toivon mukaan. Hyvä. Tosiaan, joo, uusia juttuja. Kyllä, toivottavasti on hyötyä. Teidän kanssa on ilo tavata aina ja jatketaan tästä. Eli minun kanssa taas pari viikon päästä. Ja
tulee pian teille sitten jo uusi aihe. En vielä paljasta, mutta saatte jo kohta tietää. Ja kyllä, tavataan siis 2 viikon päästä. Sama aika, sama paikka, sama naama. Kyllä. No niin. Moikka. Moikka moi, oikein mukavaa illan Moi jatkoa. moi, kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Kiitos, moi. Samoin. Kiitos, kiitos. Moi moi. Moi moi.